niin sitten, tervetuloa kotiyleisölle seuraamaan klassisen voimanoston SM-kisojen 2023 kisapäivää. Ja tässä aamukisan nyt sitten potkaisee käyntiin 105 kilon miehet, eli alle 105 kilon painoluokka miehissä. Ja siellä ensimmäisenä Antti Koivusella selvittää avauspainonsa 210 helpon näköisesti. Ja nosto hyväksyttiin. Kaikki tuomaria. Sitten laitetaankin 30 lisää ja sieltä tulee Kangasvieri nostamaan 240 kiloa Kangasvierellä aloitus. N-Powerin nostajia on kunnostautu myös tuolla varuste voimanoston puolella. Se on ollut hänellä vähän niin kuin päälaji. Ja siellä on tosiaan Tanko Jussilla valmiina 240 tangossa ja kovalla psyykillä otetaan jo alusta asti homma heti haltuun. Noin, sieltä Jussi saa hyvän alkuasennon ja ottaa kovat paineet. Noin, raudat ylhäällä. Heilahti oikein komiasti ja kyllä se on kaikin tuomariaani hyväksytty suoritus Jussille. Hyvä Jussi. Ville Wikman jatkaa tästä. Ville edustaa Sibbo Varjarnaa. Ville tunnetaan myös opiskelijoiden voimailukerhon Hervanna Hauiskäynnin toiminnasta jo monelta vuodelta. Ja, Villekin on ollut jo pitkään mukana. Nuoresta iästä huolimatta 93 syntynyt. Keimeissä, joo, kyllä. 93 syntynyt on Ville. Erityisen kova on aina ollut tuo penkki Villellä. Okay. Siinä on kahta markkaakin on kolkuteltu. Kolkuteltu, että siinä on tänään nyt 180 avauksena penkissä. Mutta katsotaan miten tuo kyykky lähtee sieltä. Ja kyllä. Oli hyvännäköinen tuo avauskyykky suoritus. Ja hyväksytty nosto. Sitten tulee muuten Kurvisen Ville ja Haukiputaan voimailijat tästä ihan kulmilta. Nurkilta, kyllä. Entinen seuraveli. Joo. Kurvisella on myöskin nyt 240 aloituksena. Osaatko sanoa, miten suhteutuu hänen? Tiedätkö, en. Mä otan selvää. Laitetaan täältä vähän, otetaan ylös. Mutta joo. Tuossa pikkusen jututin Heikkiä aamulla ja kertoi olevassa niin kuin kunnossa, että mitään niin kuin vammoja ei tällä hetkellä pitäisi olla. Joo. Mitkä välillä on varmaan Heikkiäkin vaivannut. Niin, se on aina hyvä lähtökohta, jos pääsee ilman hienosti tuli isompia kremppoja nostamaan. Hyvä ja kyllä Heikki. Oli hyvännäköinen nosto. Hyvällä tekniikalla tuotiin raudat sieltä ylös. Vaikutti helpolta. Ja hyväksytty nosto. Sitten Viitasaaren viesti. Jussi kertoi lähteneessä aamulla poli 4 ajeille tänne päin, että siellä on ollut aikainen herätys. No, sillä on ollut Katsotaan, onko Jussi jo herännyt. Joo, siinä on varmaan ainakin muutama kuppi kahvia saatu olla tässä vaiheessa päivää jo sitten, jos on niinkin aikaisin on herätty. Jussillahan on kanssa kova penkki. Nätti on siellä hyvä. Aloitetaan 190. Jussilla on vahva penkki, mutta oli hyvä kyykkyaloituskin. Joo. Ja kyllä Jussi on kunnostautunut ihan niin kuin kolmen voimanostajana. Penkissähän hän on kisannut myöskin single-penkissä. Jussi Enkat näyttää olevan 265, että siellä on vielä 20 kiloa sinne matkaa, mutta kyllä. Hyvä aloitus. Oli hyvä aloitus, joo.
varmentaa Heikki Marin ja Jarkko Rettälä huoltaa. Nämä hänet ensimmäiset... Niin, Teemu Niemi sitten. Ensimmäisessä SM-kisoissaan 2.50 kyykyssä avauksena. Ja sieltä tulee. On, joo, joo. Porivoimailijat 81 on Teemun seura. Sivusennätystä. Kyllä, ilmeisesti näitä Heikki Marin jumalta. Hyvä aloitus oli. Joo, kyllä. Oli hyvä aloitus. Kaikin tuomarien hyväksytty nosto siellä. Teemun. Risto Hatulainen jatkaa sitten. Risto Hatulainen. 255 kiloa. No, Hatulainenkin edustaa tuota Porin voimailijat 81. Siellä kyllä monesti porilaisia on huomannut, että yhdistää tuo kova kyykky. Siellä harrastetaan sitä hommaa kovasti. Sieltä. Oli kyllä kevyttä ja helppoa ja mukavaa. 255 on siellä kirjoissa Ristolla. Janne Marttila Kankaanpään voimailijoista sitten. 262,5. Sitten Janne Marttila tosiaan Kankaanpäästä, johon saadaan tämä nosto vielä hyväksytettyä tuossa. Tuossa muuten Hatulainen jo lähenteli enkkaa. Hänellä on 257,5, eli Hatulainen enää 2,5 kiloa siihen. Että... Joo, ainoastaan 2,5 kilon päässä omasta henkilökohtaisesta ennätystyksestä jo tuossa aloitus. Siinä ollaan kovasti tulossa, mutta sitten Janne Marttila tosiaan Kankaanpäästä. 262,5 hänellä avaus. Joo, joo, ei ollut epäselvä. Jollakin kevyttä rautaa. Niin, Tuomas Hautala sitten. Millä raudoilla hän aloittaa? Niin, vuoden mestari 270. Eikä ole viimeinen kyykkäjä, että aika taso tulee vielä. Aika maltillinen alku hänen tasolleen, jos tilastoja katsoo. Joo, tää, tuo on ilmeisesti tehty ylempään painoluokkaan, okay, ymmärtääkseni. Hyvä. Joo, kyllä hyvä ylempään painoluokkaan, mutta tota, Hautalahan kävi hakemassa vauhtia sieltä 93. tuossa tässä vaiheessa. Hän oli sielläkin vähän aikaa ja teki sinnekin vedon. 93. Vedoessa, juu, oli tuossa pari vuotta sitten. Nyt sitten 105. 270 aloitus. Ja aika komiasti. Olipa vahva. Syvä. Siinä oli hyvä syvyys ja nosto hyväksyttiin. Joo. Tuomas on saanut tässä kevyemmässäkin kehonpainossa jo tuon kyykyn taas toimimaan. Siinä oli aluksi vähän hankaluuksia, kun paino putosi niin paljon. Ja tietenkin Tuomasellahan oli myös selkäongelmia aiemmin. Mutta nyt hän on taas tehnyt semmoisen paluun siihen hommaan. No, ja sitten Jaakko. Tuttu kaveri sulle. Kyllä, Jaakko Raatikainen, seurakaveri sieltä Tampereen voimanostajien kova, äärimmäisen millä kova nostaja. Millä fiiliksillä hän lähti tänään kisaan? Jaakolla oli hyvät fiilikset lähteä. Hän on seikannut hieman nyt treenannut ja tota, on kulkenut hyvin ja nyt on varma fiilis. Noin. Ja kevyen näköistä oli tämä 275. Siihen voidaan varmasti laittaa hyvillä mielin kymppi lisää, sanoisin. Vahvan näköinen oli. Oli vahvan näköinen suoritus. Voitaisiin melkein laittaa kymppi lisää tänään. Voitaisiin päätyä sinne 290 paremmin puolelle. Siinä on vähän niin kuin Jaakon
tavoitekin on siellä Nissan-kuvissa. Ja hyvältä näyttää sen kannalta. Uh-huh. Mutta sitten meillä lähtee seuraava kierros liikenteeseen. Ja sen aloittaa Antti Koivusalo Merikarvien vaiheesta 220. Siinä on käytetty tätä kymppi lisää taktiikkaa nyt tässäkin sitten. Noin. 20 oli avaus ja nyt sitten 220 tähän toiseen nostoon. Sieltä otetaan raudat selkään. Ja ihan komeasti liikkuu. Ihan komeasti liikkuu vielä. Oliko siinä syvyyttä riittävästi? Kyllä mä sanoisin. Katsotaan mitä tuomari sanoo. Hyvä. Sieltä. Kaikin tuomariääni. Kaikin tuomariääni vielä, joo. Se on aina joskus tästä kulmasta jotenkin saattaa näyttää noin kyykyt hieman. Niin ja vähän, että kuka kattoo vielä. Niin, niin sekin vielä. Kun ei ole vielä niin harjaantunut tuo silmä, niin, mutta niin. Ainahan sitä voi sillä tavalla kyseenalaistaa tässä. Aina voi niin. Sehän on vähän jännittää loppuun asti, kyllä. No niin, Ville Wikman 245. Ville aloitti hyvällä nostolla 240 ja nyt sitten laitettiin vitonen lisää tähän. Sieltä keräillään niitä kiloja nyt pois tässä vaiheessa. Aloitus oli hyvä. Siinä on vain 5 kilon korotus nyt sitten. Ainoastaan vitonen lisää, mutta tässä varmaan kerätään... Onko se kyky vähän vai paljon? Näissä kiloissa niin se... Ei se kovin suuri korotus ole, että tässä otetaan nyt tarkasti kiloja. Mutta varmaan tietää oman kuntonsa, joo, ja lähtee kyllä tekemään. Kerätään tarkasti kiloja ja tuuli, se oli hyvä valinta tähän. Ja sitten katsotaan, mitä tuohon viimeiseen tulee vielä lisää. Siinä varmaan lähdetään hakemaan semmoista omalle tasolle enkä yhteistulosta sitten. Ja näin, niin ollaan niin kuin siinä vauhdissa. Laitetaan. Jussi Kangasvieri. Joo. N-Power 25. Kokkolasta, puoli. Eikö vaan? Kyllä. Joo. Nordic Powerin miehiä. Hyvä. Sieltä Jussi rutisti sen ylös. Komeasti. Joo. Komeasti tuli raudat ylös ja melkein niin kuin helpottuu vaan, kun pistää rautaa vähän lisää. No niin, nyt tulee sitten Jussi. No niin. Kuusikko. Kuusikko Jussi, joo. Se on 2 Jussia nostaa perän jälkeen. Viitasaaren viestin Jussi. Joo. Kuusikko. Ja kympin laittanut lisää siihen, eli nyt on 255. Tässä ollaan kyllä Jussin omia enkkarautoja. Jos nyt ei vielä uutta enkkaa, niin aika lähellä ollaan. Joo. Kympin päässä. Kympin päässä ollaan, joo. Oi, oi, tulee. Oli. Kyllä. Kyllä, vahva se oli. Kielii sitä, joo, että voisiko olla ennätys. Joo. Kyllä. Vahva. Ei se näyttänyt ainakaan vihkeeltä tänään. Ei. Sellaista herkän ja kevyen näköistä toimintaa kyllä. Jussilla. Sitten Heikki Kurvinen. Heikki Kurvinen ja nyt on Heikillä. Nyt sitten tilastoissa on tämä rauta on hänen. Eli sivutaan omaa ennätystä. Joo. 257,5. Hauki putoaa. Joo, eli 2,5 kiloa plussaa siihen. Hän nyt tekee omaa ennätyksensä. Ai nyt tehdään omaa ennätystä. Joo. No niin, 257,5 oma henkilökohtainen ennätys. Katoppa miten tulee. Joo, siellä tuli Heikille uudet.
uudet luvut sitten kyykky. Uudet lukemat tankoon. Ja vielä on hyvä Heikki. Yksi nosto aikaa vielä Heikillä parantaakin sitten tästä. Siltä näytti, että voisi hyvin tullakin. Kyllä. Katsotaan, miten hän uskaltaa sen korotusta lähteä. Se nähdään kohta. Sitten meillä on Teemu Niemi. Ja Teemu on laittanut 2,60 tähän toiseen nostoonsa. Porivoimailija 81, eli 10 on laitettu lisää. Joo, eli hän on 2,50 aloitus. Joo, nyt en tiedä. Hän sivusi silloin omaa. Sivusi omaa ennätystä jo. Ja nyt tulee kymppi lisää. Tuli kymppi lisää kyykkyennätykseen ja komeasti liikkui kyllä. Se on tuolla Porissa tuo jalkakyykky on semmoinen laji, että kaikilla tuntuu kehittyvän, jotka siellä asuu. Hyvä nosto oli. Sieltä sitten Risto Hatulainen. Ristokin laittanut kympin. Hatulainen menee reilusti nyt sitten Hatulaisen tilastossa 257 puoli. Joo, äsken käytiin jo lähellä omaa enkaa ja nyt mennään sitten ylitte jo 7,5 kilolla. No se on jo. Hyvä parannus se. Niin, sieltä haetaan tarkasti raudat selkää ja irrotetaan tarkasti. Joo, no niin, sieltä tulee vielä tänään enemmänkin. Kyllä. Jos yhtä hyvin lähteisi kolmas. Kyllä, varmasti kolmannella vielä nähdään isompi noteeraus. Sitten Janne Marttila. Rankaanpää voimailijoista. Hatulainen ei edes tuulettanut. On suonut vähän. Olisi vähän poissi. Niin. Ehkä viimeisellä nähdään pieni tuuletuksen poika. Niin. Marttila Janne. Kankaanpäästä. 2,70. Sivua tässä omaa parasta. Joo. Sivua henkilökohtaista ennätystä. 7,5 pistetty siihen avaukseen verrattuna lisää. Oi, ja sieltä tuotiin. Me ei ole muuten nähty yhtä epäonnistunutta kyykkyä vielä tälle aamulle. Vielä ei ole tänään epäonnistuneita nostoja yhtäkään, mikä on sinänsä aika hyvä suoritus. Tässä kuitenkin ollaan jo kakkoskierroksella. Marttila selvitti 2,70 ja sitten Raatikainen 2,82. Eli sinne on laitettu 7,5 lisää siihen avaukseen. Tämä on Jaakolla kyllä henkilökohtainen ennätys oltava melkein. Miks mä oon kattonut? Mutta nyt ollaan tuossa 105 kilon. Painoluokas hänkin on ollut raskaampana. Okei, nyt näin. Joo. Sinä tunnet hänet. Joo, seurakavereita. Ja, olen Jaakon toimintaa seurannut kyllä siitä asti, kun hän meidän seuraan tuli. Ja on nyt tuli se. Kyllä kova nostaja on ollut aina, mutta Jaakolla on toi kyykky on semmoinen niin kuin on-off-mallinen. Että siitä puuttuu sellainen vääntövaihde ehkä pikkusen. Eli ne tulee joko suoraan ylös tai sitten katkeinen. Mutta tässä on yksi kierros aikaa vielä tuohon vetrata ja ottaa se sieltä hyväksytysti. Sitten täytyy vaan hakea siihen uusi vaihde siihen hommaan, jotta saadaan raudat otettua sieltä ylös. No niin, Hautala. 2,85. Lapuan ponnistuksen vahva nostaja. Joo. Vuorissa on saavuttanut Suomessa kyllä kaiken. Siellä on viisinkertainen on Suomen mestari ymmärtääkseni. Ja
viime vuoden mestari. Ja siinä oli Tuomaksen henkilökohtainen ennätys 285. Okay. Tuli vielä oikein nasakasti. Se oli 285, oli tuolla nimenomaan tähän 105 kilon paikka. Hän on tosiaan tuon 30,5 ottanut silloin ylempään, yeah, ylempään luokkaan. Yeah. No niin. Antti Koivusalo avaa meille sitten viimeisen nostokierroksen. Tässä nähdään nyt sitten, mihin nämä 105 miehet tässä kyykyssä päätyvät. Minkälaisista lukemista lähdetään liikkeelle sitten tuohon penkkipunneruksen puolelle. Mm. 225 on Koivusalolla kolmannessa yrityksessä rauta. Sieltä otetaan. Kyllä. Joo, joo. Kyllä se tuli mukavan näköisesti vielä tämä viimeinenkin nosto sieltä. Näin, puhdas sarja. Kyllä. Puhdas sarja Antti Koivusalolle. Kaikki nostot onnistuivat. No niin. Paljon mitäs Hessu sanoi? Kohensi paljonko ennätistä? 10? Oliko 10? Joo, ainakin joo. Joo. Komeeta. Sitten Ville Wikman, 250 kiloa. Jaa. Vitonen lisää tuohon toiseen. En tiedä mihin. 257,5 on Ville niin, ennätys. Nyt tähän haetaan tuota tasarahaa ja lapsuutta. Sanokaa tuomio sieltä. Joo, hyvä. Sanotaan tuomio. Jes. Kato, kun ei näy tuolta skriinistä. No niin, sieltä haetaan semmoista hyvää yhteistulosvauhtia sitten, vaikka ihan ei kyykyssä enkä rautoihin päädytä nyt tänään. Ja sieltä vielä hyvin tuo. Joo, vähän samantyyppisesti tuli kyllä ylös kuin se edeltävä, niin se joo, tuli. Joo, niin oli. Ja nyt onnistui pitämään hyvin tiukkaan. 3-0 hyväksytty. Taistelemaan se ylös, kyllä 3-0 hyväksytty suoritus. Kaikin tuomari ääni. Kyllä. Siinä ei ole mitään kyseenalaista. Sitten Jussi Kansieri. Joo. 262,5. Nää voi olla taas sitten jotain. Siellä on varustet niin, tuloksiakin. Jussilla, Jussin varusteille kisaa. Joo. Kisaa, se on oikeastaan ollut hänen päälajinsa. No niin, hän sieltä ärhäkkäästi tulee Jussi ottaa nyt kunnolla. Myöskin. Siinä on niinku kunnon rähinä. Näin, Jussi tulee kunnon rähinä. Hän on osaa kyllä tuon psyykkaushomma hyvin. Ja sieltä tulee kyllä. Joo. No niin, ja vielä loppu huuto ja karjahdus. Katsotaanpa mitä tuomarit sanovat. Sieltä 3-0 hyväksytty. Kaikki tuomariani hyväksytty kyllä. 3 valkoista korttia sinne nousee hyväksytty noston merkiksi. Jussi vähän tuulettikin tuossa, oli tyytyväinen. Nähtiin semmoinen hillitty pieni tuuletus. Joo. Joo, ne ovat noin Nordic Powerin miehet ovat sellaisia, että on kovalla psyykillä tehdään, mutta sitä sellaista omaa tyytyväisyyttä ei välttämättä ilmaista niin puolaasti näiden onnistuneiden nostojen jälkeen. Sitä on aina komea kyllä seurata sitä intensiivistä tekemistä. Sitten Terkku ja Kokkola. Kyllä. Nyt on sitten Heikki Kurvinen, Haukiputaan voimailijat. Ja Heikkihän on jo tehnyt tänään oman kyykyennätyksensä, muistahan oikein. Eli kyllä. Heikki Kurvinen teki 275,5 ja nyt hän tekee entisestä. 257,5 ja nyt 262,5 eli vitosella vielä parannetaan tähän päälle. Eli tarkoittaa sitä, että 7,5 kiloa tänään koheni sitten kyykky. Joo, parani yhteensä 7,5 kiloa. Hyvä, ja siellä kaikin tuomarien hyväksyttiin tämä. Kunnossa ollaan. Uudessa sarja kyykystä. Teemu Niemi, Porin voimailijat 81. kiloa. Vitonen heitettiin siihen vielä nyt sitten tätä viimeistä nostoa varten lisää.
Niin siellä taustajoukot kannustavat villisti Teemua tähän suoritukseen. Ja siinä oma henkilökohtainen ennätys, ymmärtääkseni, on valitettavasti ihan tämä ei nyt sitten tullut, mutta 2.60 tuli ihan komeasti tuolla toisella kerralla. Joo, siinä ei nyt sitten. Tähän ei ihan riittänyt paukut tänään. Jussi Kuusikko seuraavana vuorossa 2.65. Sivuaako tämä? Joo. Sivuaa Jussin henkilökohtaista ennätystä. Viitasaaren viestinne. Kuusikko sieltä lähtee ottamaan mulla sitten. Mulla on semmoinen kutina, että se tulee. Kyllä. Joo, näytti hyvältä se äskeinen kyllä, että uskon kyllä siinä kans, että siinä on kympin korotuksia, on Jussi edennyt nyt tässä. On. Tasasilla kympi. Mut katsotaanpa. Katsotaan. Jännä nähdä. Joo, hyvä Jussi. Yes. Ollaan hyvässä vauhdissa. Hyvä Jussi. Hyvässä vauhdissa, aina jos pystyy. Pikkusen Jussi pyöritteli tuossa päätä ja varmaan lähtee. Vähän oli ilmeisesti raskaan. Lämmittelemään nyt sitten penkkiä. Joo. Se on Jussilla kova tuo penkki. Se on totta. No niin, Risto Hatulainen. Seuraavana 2.72. Hatulaisella on täällä se. Kohentaa, siis hän on kohentanut jo. Kohentanut aika paljon. Niin. Joo, koska siinä ensimmäisellä oltiin 2,5 kiloa alle, sitten mentiin 7,5 kiloa päälle ja nyt mennään toiset 7. Ollaan 15 kiloa tämän jälkeen parannettu kyykkä. Joo. Mikäli tämä tulee. Ei huono. Ei yhtään huono päivä. Katsotaanpa vielä tämä, miten tässä miten meni. Risto tämän selvittää. 2.72. Ei mitään epäselvää ollut tossakaan. Eli olisi tullut vielä enemmänkin tänne. Olisi hyvä, vielä hyvä. Saanut enemmänkin sieltä. Ja siinä mainittu. Risto vähän. Risto nyt tuuletti sitten siellä. Ja sai sieltä huoltajaltakin vahva halauksen tuossa mennessään. Niin tuosta sieltä, hyvä jatkaa. Sieltäkin vähän olla tyytyväinen. Joo, mutta ei saa olla vielä liian tyytyväinen. Ei liian tyytyväinen. Vielä pitää joo, jatkaa. Pari lajia jäljellä, jotka pitää sieltä nostaa. Kyllä vähän voi yksi osa on. Kyllä. Sitten suoritettu. Janne Marttila Kankaanpää voimailu joskin 2.75. Viidellä kilolla kohentaa. Vitosella parantaa. Taas sitten, no. Joo. Äsken sivuttiin. Joo. Ja se oli kyllä mun mielestä aika hyvä se kakkoskyykky siinä. Että oli hyvän näköinen nosto. Ja samantyyppinen. Joo. Hyvä ja hymyilen tuli ylös ja nyt sitten 3-0 tuomaria. Niin joo, hyväksytty. Oli. Aina tulee hyvä mieli, kun saa toi vitosenkin parannus omaan enkkaan, niin se on ihan varteen otettava. Ja siinä ollaan hyvässä yhteistulossa vireessä. Hienoa. No niin, Jaakko Raatikainen no, niin. Sitten. Nyt täytyisi ottaa tämä sieltä pois. On laitettu sinne nimittäin uusiksi nyt tämä 282 puoli. Niin se jäi sinne alle välillä. Alas nyt äsken. Täytyy tsemppiä nyt pitää tulla se vaihe, että se lähtee tulemaan sitten. Joo, se täytyy saada sieltä kerralla lähtemään kunnolla, jotta saadaan raudat ylös asti. No niin, nyt sitten kerätään niitä paineita sinne, Jaakko. Ja sieltä. Ja sieltä, no niin. Kato, mutta vähän sua järskätti, kun sulla on niinku asentokin muuttunut. Hieno. Hyväksyttiin 2-1. Yes, 2-1. Mahtavaa. Tässä nyt on tämä kyykkyosuus sitten käyty läpi, eli tämähän on nyt yhden ryhmän kilpailu, tämä 105 kisa. Niin ruvetaan valmistautumaan penkkipunnerusta varten, ja koska tämä on yhden ryhmän kisa, niin tässä on 20 minuuttia jokaisen lajin välissä teknistä taukoa.
Eli tässä voi nyt sitten kotiyleisökin käydä hakemassa vähän jotain virvokkeita tai syötävää tai muuten sitten jalotella hieman, että ei tule niitä kramppeja sinne päähän ruutua sitten. Ja jatketaan ihan kohtapuoliin penkkikunnelluksen parissa. Kiitos. Moi. Ja tervetuloa seuraamaan tätä 105. kisan penkkipunnerusosuutta sitten sinne kotikatsomoonkin. Siellä on aika kovia penkkaajia tulossa tässä 105. nyt sitten. Teemu Niemi aloittaa 150 raudoilla. En tiedä yhtään minkä tasoinen hän on. 150. Teemu on Porin voimailijoinen PV81 nostaja ja hän 260 kyykkäsi, nyt sitten avataan penkki 150, aika kevyen näköisesti näyttää liikkuvan. Jaa. Kaikki tuomariani hyväksytty suoritus sieltä. Siellä näytti 155 olevan hänen enkats, eli se lähentelee siellä. Ruvetaan läheneen ja tosiaan kyykkyhän oli jo kympillä oma enkka sitten, että siinä ollaan hyvässä vauhdissa. Hyvässä vireessä nyt sitten yhteistuloksenkin kannalta. Heikki Kurvinen, Hauki Putaan voimailijoista, jatkaa sitten 165. Kymppi sinne omi enkka. Kymppi enkasta, joo. Kohta nähdään, miten tää liikkuu, että onko tänään uuden ennätyksen aika vai... Kyykkypäivä ainakin oli. Kyykkypäivä oli, joo, Kurvisellakin. Katsotaan, mitä puoli. Penkki sanoo. Mitähän penkki sanoo, katsotaan, nyt nähdään kohta, että miten toi 65 liikahtaa. Mä luulen, että nämä on ihan semmosia niinku... Joo, aika varovainen se lasku oli kyllä, että en tiedä, saiko se tuon... No niin, mun mielestä sai räkkoon mennon ennen kuin se oli valmis se nosto. Sehän ei ole nostaja. Pikkusen oikeata kättään tuossa niin ravisteli. Kyllä varmaan olkapäin tai kyynärpäin tai joku, kun se lasku niin, oli varovainen. Niin, se oikea kyynärpääkin näytti vähän tota niin... Joo, se aristi ihan selvästi niin, sen. Niin, että olisiko tuo hidas rinnalle tulo viestinyt siitä. Liittyneen siihen, joo. Mutta Janne. Toivotaan parasta. Että ei ihan loukkaantuisi kyllä tässä vaiheessa. Toivotaan parasta. Ja nyt kun siellä tulos on saatu, niin tietenkin siellä voidaan sellainenkin ratkaisu sitten tehdä, että jätetään se penkki siihen. Marttilalla 167,5. 167,5. 175 on hänen penkki. Joo. Ja se näyttää siltä, että tänään lähennellään, jos ei tehdä omia enkkoja. Niin on. Vai mitä? Kyllä, joo. Näytti semmoiselta niin kuin... Melkeinpä viimeiseltä lämmittelynostoa. Joo, niinpä, kyllä. Näin voi sanoa, niin kyllä se kieli siitä, että varmasti ollaan ennätys kunnossa. Samalla tavalla Hatulainen, 167,5, eli siinä on... Hatulainen, joo. Tilastojen mukaan on 7,5 kiloa sinne omiin enkkoihin, eli katsotaanpa, että... Joo, siellä aloitetaan taas enkasta ja Hatulainen... Ei suinkaan, vaan että 175 on hänen enkkaan. Elikkä sinne on 7,5 kiloa. Niin, alempaa lähtee. Alempaa lähdetään niin. Nyt, joo. Joo, aivan. Joo, mä jo ehdin innostua. Hatulainenhan oli Ei tuu merkkiä nyt. Pitkään pitivät ylhäällä. Joo, eli en tiedä, mistä johtuu. Aika pitkään pidätti siellä ylhäällä. Katsotaan, mitä Hatulainen tuossa... 21. Joo. Mikä oli sitten? Eliko sitten? Eli takamaisesti. Juu, se on toi keltainen. Tai taanko käsillä? Eli en tiedä. Keltainen kortti, koska sininenhän on se käsillä tehtävät virheet. Ei, mutta viittaa siihen, että kun ei annettu merkkiä tuolta ylhäältä, eli pidettiin käsillä pitkään, niin kun annettiin sitten. Joo. Totta. Sitten lupa lähtee.
Mut sitten Kangasvieri Jussi. Manpower, Nordic Power Jussi 167 puolelle laittanut sinne. En tiedä yhtään hänen raaka, nämä meidän lastot on varuste. Siinä oli varuste tuloksia Jussilta ja se onkin Jussin niin päälaji ja oli kyllä pää oli terävä nopeuspenkkiä. Mutta ilmeisesti perä nousi. Kyllä nousi, joo, eli siellä varmaan nyt sitten... Tuo toi klassinen takamustuomio tuo sieltä... kaksi punaista sivuilta ja keltainen kortti tarkoittaa yleensä sitä, että perä nousee. Jaakko Raatikainen sitten Tampereen voimanostajista lähtee aloittamaan 175. Ja siinä äsken tehtiin jo, mä juttelin Jaakon kanssa tuossa backstageillä tuon kyykyn jälkeen, niin 105 kyykky parani 22,5 kiloa. Oho. Se on kova. Se ei ole 105, Jaakko aikaisemmin oli ottanut 260, niin nyt se 282,5, että kyllä se oli kova parannus. Ja tässä 175kin, olipa hyvä, olipa hyvä. No, niin nyt on vahva tosi helppoa. Aloitus. Joo, kolme valkoista lamppua sinne syttyy. Niin. Se oli ihan aivan läpihuutojuttua. Lähti tuommoisella ylivarmalla. Joo, en tiedä laitetaanko vitonen vai seiskapuokki lisää. No todellakin enemmän kuin viisi täytyy tulla tuolla. Seiskapuoli varmaan laitetaan. No joo, me voidaan taas tehdä veikkaus. Tehdään veikkaus, mä veikkaan seiska. Niin, ja sitten mä en taas samaa veikata. Eli mun pitää sitten sanoa vaikka, että kymppi. Kymppilis, kyllä. Nyt on luotto. Kiinni veti. Joo, okay. Mitä me laitetaan panokseksi? Laitetaan kymppiä sulle. Kohta nähdään se tulos sitten. Ville Wikman. Itse asiassa varmaan nähdäänkin se. Joo, mutta seurataan kisaa välissä. Ville Wikman tulee 180 avaamaan. Ville on kans penkissä kova. Joo. Ville on hätyytellyt 200 useammassa sieltä kilpailussa. Sieltä lähtee ottaa mutta, hyvin aseen. Oi, joo, tuo hyvä kaari. Nyt on joo, kaartu Villellä on hyvä asento. Ja... Oi. Oi, miten se on. Pysykö? Miten se on noin. Olipa. Joo, Villellä on viime aikoina hän sanoi, että on ollut vähän semmoisia ylirasitusoireita. Ja on sen takia vähän ollut enemmän lepoa sitten viime aikoina keskimäärin. Niin voi olla, että se on tehnyt sillä... penkillä sitten. Kyykyssä ei oltu ihan omassa enkkakunnassa, vaikka sieltä hyvä perusrauta tuli, mutta penkki on selvästi nyt kyllä silleen herkkää. Mutta sitten Antti Koivusalo Merikarvian voimailijoista aloittaa myöskin 180. Se on 87,5 penkki on hänellä. Joo, 187,5 on hänen ennätyksensä, että ei tässä hirveän kaukana ollut. Ja kyllä tämän perusteella on mahdollisuus se rikkoa. Vähän tuommoinen kapeampi on tuo hänen niin. Nostonsa. Hyvän näköinen nosto kaikin puolin. Kyllä. Tuleeko nyt meidän Jussi Kuusikko? Jussi tulee nyt avaamaan. No ei kai. Jussi aloittaa saalla 90, totesi tuossa, että pakkohan se on aloittaa tästä. Eli mä vähän tulkitsin siitä, Juho, että tänään Jussi meinaa hätyytellä omia enkkojaan, mutta katsotaan se 201 vuonna tänään. Joo. Tänään sitten. Oliko se 201 tuo Masters 1? Voi, mä enkoja kysyn noin vaikeita, mutta... Se taitaa olla. Varmaan. Jussihan on selkeästi vanhempi kuin nämä nuoret kaverit, joo, 75 syntynyt. Kyllä. Jussi on 75 syntynyt siellä nuorempiensa kanssa kisaa, mutta kovia rautoja pistää kyllä pistää taululle. Joo, ja... siellä ollaan kyllä ihan niin kuin enemmänkin siellä listan kärkipäässä kuin... Joo, Jussilla ei ole mitään paineita nyt, eli hän varmaan nautiskelee tuosta kisaamisesta nyt. Sitten nähdään tietenkin vedon jälkeen, että missä siellä ollaan. Mm. Siinä 750 tuntumassa ollaan kyllä hyvinkin. Mutta sitten Hautalan Tuomas 200 kiloa. Hänellä aloituksessa tänään, eli kyllä Tuomaskin kunnossa on. Joo, ei mitenkään. Se oli hauska, kun Tuomas kävi siellä 93, niin vaikutti aina siltä, että se kuitenkaan se painonpudotus ei siihen penkkiin vaikuta. Yleensä ihmisillä vaikuttaa se siihen. Joo, sieltä se 200 tuli. Se oli 200 kiloa.
3-0 hyväksytty. Eipä painannut kauheasti. Mm. Mitäs meillä on tällä hetkellä? No, täytyy kyllä tähän väliin katsoa, mikä toi avoimen Suomen ennätys on. Kun sitten Teemu Niemi tulee aloittamaan tässä samalla tuon toisen nostokierroksen. Pistä siinä ylös ne aseet. Sitten Teemu Niemi 5 kiloa hän tuota niin pistää nyt tähän toiseen. Joo, Teemu laittoi vitosen lisää. Nostoa. Katsotaan mitä se liikkuu. Äskeinen oli ainakin hyvä. Joo, sekin tuli, sekin tuli. Melkein paranee vaan. Laitapa ylös tuohon ylös ne aseet. Joo, tässä tuo internet ei halua jostain syystä toimia aina välillä. Mutta nyt sieltä jotain tapahtuu. Nyt Kangasvieri Jussi. Nyt Jussi. Sitten Jussilla on tuota niin, näytön paikka, eli siellä se ensimmäinen meni hylkyyn. Siellä ilmeisesti pääsi sitten hieman elämään tuo. Kyllä. Vaan täällä tosiaan ja aivan Sami Pullinen on penkannut 229. Joo. No niin, nyt tulee Jussi sieltä. Jussi Kangasvieri tulee 167 kanssa. Siinä tosiaan toi pitää se pyllykin siellä penkissä, eikä niin vaikka kuinka sieltä. Vaikka se olikin, vaikka tuleekin räjähtävästi, niin täytyy pystyä pitämään. Pidä nyt vaan. Perä siellä kiinni. No. Joo, nyt se näytti nyt oli täältä katsottuna ainakin. Joo. Oli. Siellä ilmeisesti kuitenkin toinen sivu. No nyt voi Jussi toisaalta vähän hengähtää. Sellaista värinää siellä kuitenkin. Niin joo, se tuolleen kun rykääsee, niin ponnistaa vähän jaloista. Niin kuin pitää penkissä niin tietenkin pitää jalkoja tehdä käyttääkin. Niin siinä se sitten onkin, että sen saa. Onko melkein niin, että on liian vähän ollut rautaa siinä sitten? Kun jaa. Ottaa niin terävästi, että Jussilta kävä kys. Mutta Jussi laittaa siihen seuraavaan sitten vähän lisää. Niin. Sillähän se homma hoituu. Janne Marttila, Kankaanpäin voimailija, 172,5. Tässä on nyt 2,5 kiloa hänen enkkaa, eli alkaa olla lähennellä niitä omia parhaita. Omia parhaita. Katsotaan sitten, mitä no se voi, no. Melkein olisin tähän jo laittanut sen 107 pätkä. Niin olisi. Niin olisin. Mutta melkein taas pistänyt vahva veikkauksen, olisin voittanut sen. Niin, seuraava voisi laittaa 8. Sitten. Hatulainen. Seitsemän kaksi ja puoli. 2,5 kiloa omaan parhaampaan. Matkaa vai niin, lisää? Matkaa. Joo. No niin, eli siinä nyt katsotaan sitten, miten tämä tulee. Erittäin todennäköisesti nähdään parannusennätykseen siinä seuraavaksi. Jalat. Nyt on vasen jalka kiinni. Nyt ei ole kenkämatossa kiinni. Joo, eli tänne asti mä näen tuon. Kyllä. Sieltä annettiin tuo replace-komento, eli päätuomari käski tangon takaisin telineisiin. Ei ole vieläkään. Sivutuomarit havaitsivat, että jalka ei ole kunnolla siellä. Ei ole vieläkään. Kiinni. Nyt pitää saatiin laittaa jalat sinne. Jalat maahan. Jalat pitää saada maahan. Jättää sitä jalkaa vähän enemmän ulos. Nyt tässä on vielä 2 sekuntia aikaa, mutta ei ehdi enää millään aloittaa tätä nostoa. Joo, aika loppu. Joo. Aika loppu siitä nostosta. No, eli noin selkeästi niin vasemman kengän korko oli irti. Asento oli niin, tai jalalla oli päkiällä. Että se ei. Välillä musta tuntuu, että painonnostokengät on tollaset tuossa penkissä, että se jättää se helposti irti siitä alustasta pikkusen. Mä kokeilin, eilen penkata vetotossuilla. Se pitää treeneissä katsoa, että se jalka siellä pyssyy. Niin eli se pitää löytää se kenkä ja se asento ja
No, mutta huomasin juuri, että tuota vetotossuilla penkkaaminen on siitä kiva, että saa sen jalan jotenkin kaivettua Joo. tasaisesti siellä. Ja ei tarvitse niin kuin huolehtia siitä, että onko se toinen sivu sieltä nyt irti vai eikö se ole. Että saa hyvin sen jalan. Mutta Heikki Kurvinen, 172,5. Ja tässä oli nyt tosiaan tätä. Samalla tavalla tuli hyvin hita. Nyt pikkusen notkahti tuossa tuo käsi. Ei katsonut, että se oli edestakainen liike. Se oli siinä. Se oli ilmeisesti jo siinä tavallaan päässyt loppuasentoon. Kaikki tuomarit olivat yksimielisiä siitä, että oli jo hyvä nosto. On aina oikeassa. Tuomarit ovat oikeassa. Raatikainen, mitäs me nyt sanottiinkaan? Kyllä se kuule kävi Tiina niin, että sinä olit nyt sitten elävalehtele. Mikä se oli se veikkä? Kymppi. Kymppi. Mutta mikä oli se palkittu? Niin kuin se ei ikinä käynyt selvästi. Ai se olisi pitänyt nyt pistää kunnon panokset. Olisi pitänyt nimetä se panos. Mutta joo, mutta... Kymppi. Kerrankin. Näin. Meni näin päin. Paitsi että eilenhän kumpikaan ei osannut. Ei, no niin, ja kato miten näette. Eli tähänhän tulee vielä 190. Eli nyt sitten villi veikkaus siihen, mikä on seuraava. Mikä on seuraava? 192,5 vai 190. Mä en voi veikkaa sit samaa kuin sä. Mä laitan nyt 190. Okei, mä veikkaan 192,5. Joo. Mennään näille. No niin. Sitten se nähdään. Vahva oli kuitenkin oli. Toikin, erittäin vahvan näköinen suoritus. Siinä ollaan vireessä kyllä. Ja toi oli kyllä oma ennätys myöskin tähän 105 sitten Jaakolla ja silleen ihan niin kuin kunnolla, että tässä puhutaan yli 10 kilo marginaalista. Antti Koivusalo jatkaa. Merikarvien voimailijat. 185 myöskin. Hänen enkaus 187,5. Joo. Ollaan aika lähellä siinä tuntumassa. No niin, ja sieltä joo. Tännään tulee hänen tulee ainakin sivua, jos laittaa sen 5 kilon korotuksen, niin tekee oma enkaan. Kyllä. Hyvältä vaikuttaa. Hyvässä vireessä. Antillakin täys vihreä suora sitten niin toistaiseksi. On. Joo, puhdas suora siellä. Kaikki kyykyt menneet läpi ja kaikki penkit tähän mennessä. Ville Wiikman sitten 187,5. Äsken ei kyllä painanut yhtään mitään. No ei, 108. Ja mahtava kaari. Oli kyllä hyvännäköistä tekniikkaa ja Villellä on aina erittäin hyviä suorituksia. Hän on saanut 95 kilon penkkaajakin, että sinne nyt on vähän matkaakin, mutta saa vielä mennäkin hyvin. Joo, kyllä saa. Sieltähän katsoo hyvin. Tämä on tämä 185-187,5 on sellainen niin kuin Villelle sellainen perustaso lainausmerkeissä. Katoppa nyt. Nyt kun tässä ollaan toisella kierroksella tässä. Katoppa nyt miten tehdään. Sieltä, joo, kun siinä ei paljon ole matkaa tuohon. Ei. Pikku-ukotus. Joo, no niin. Ei ihan saatu vauhtia kunnolla siihen lähtöön sitten. Ei saa tuojentajaa mukaan. Mutta ei välttämättä sitä tarkoita, etteikö seuraava voisi tulla. Ei, siinä saattoi käydä jotain sellaista teknistäkin, mitä ei tässä näe. Joo. Näe tänne asti. Jussi Kuusikko sitten. 195 korotus Jussilla. Vitosen otti lisää, ehkä sitten lähtee hakemaan sitä omaa ennätystä siinä viimeisellä nostolla. Jaa, se joo. Katsotaan nyt. Joo, Jussilla tosiaan. Katsotaan nyt eka tämä. Joo, katsotaan tämä Jussilla tosiaan tuo. Tämähän on Jussin rauta ihan varmasti. Suomen ennätys. 201. 201 kiloa. Jaa, no oli niin, kyllä. Hyvä. Oli hyvä. Hyvä Jussi! Joo. Mutta hei, täällähän on itse asiassa käynyt 105:ssa nyt sillain, että kun Timo Hokkanen on siirtynyt Masters 1:een, hän on ottanut sinne 207. Milloin? Se on ollut viime kuun... Ei! Kyllä tää on ollut jo vuosi sitten.
Joo. No niin, kyllä se pitää paikkansa varmasti. No, voisi sitten Holkkarin sinne mennä tehtailemaan. Joo. Tehtailemaan, niin mä muistakin, että mä siitä jotain. Nyt on Tuomas Hautala, 210 kilon. 10 kilon tota niin, korotus, mutta eka olikin kyllä nätti. Oli. Ja on tämäkin. Ja 215 on hänen, onko se sitten tähän luokkaan vai? Se on ylempään. Joo. Niin, että paljonko on tähän luokkaan sitten? Viitiksä katsoa vähän? Se oli varmaan kyllä jo tässä uusi ikka, jos mä en väärässä ole. Ei toimikaan tuota, haku ei toimi tässä tällä puhelimella. Ja Teemu Niemi 157,5. Eli nyt on hänen tuota, niin, oma ennätys paranee tässä 2,5 kiloa, mikäli hän tämä nostaa onnistuneesti. Tosiaan, ei kyllä se on 2.15 on Tuomaksen tuota, ennätys. Hän tähän. Ensimmäinen SM-kisa ja se tuli sieltä. Hän teki sen oma enkan tähän, niin kuin teki muuten kyykkyyn. Kyllä, joo. Joo, ja 3-0 hyväksytty. Sekä kyykkyyn että penkkiin, niin kyllä on hyvä. Hyvin mennyt tähän mennessä. Mahtavaa ensimmäisessä SM-kilpailussa. Ja ei huonoa, niin. Tarkistin, niin kyllä Tuomaksen ennätys on. On nimenomaan toi 2.15 tähän 105. No, mutta se tulee tänään, joo, jos ei enemmän. No. Kovaa Tuomas on nähdä penkkaan. Kohta se nähdään, mitä siellä viimeisessä sitten on. Hatulaisella oli äsken nytten se jalka-juttu tuossa. Eli nythän varmaan pääsee sieltä laittaa ne jalat jo paremmin, vähän kauemmas. Eli hän saa nilkat sitten ja kengät. Miten jää nyt? Nyt sai komennon. Just. No. No niin. No, kaikki tuomariääni hyväksytty. Miltä se näytti? Jalkoja voisi vähän tuolla katella eri paikkaa, niin voisi saada sieltä sitten ihan aina sen pikkusen. Kyllä. Pitäisikö niitä tuoda vähän enemmän niin kuin ulospäin tai niin kuin poispäin tuosta penkistä? Tuo mä laittaisin, no en minä ole, mikäpä mä oon sanomaan. Tietenkin olisi paras, jos se saisi ihan alle. Silleen, että se ei olisi irti maasta. Niin, ehkä enemmän. Siinäkin kaikki väki jää. No. Pohkeen liikkuvuus ja kaikki. Kyllä, nilkat ja. Niin ne on tärkeitä. Jussi Kangasvieri 175 sitten. Onnistunut kakkosnosto meni 2-1 hyväksytysti ja nyt sitten näytti päin siltä, että taisi se pylly pysyä penkissä tälläkin kertaa. Sieltä no niin. Sama sivutuomari herjaa, siellä toinen pakara värisee. Ilmeisesti siihen malliin, että tulee sieltä se punainen sivulta, mutta se 2-1 tuomiohan riittää. No niin, ja nyt nähdään sitten Janne-ennätys, jos hän tästä tila tämän 177,5 ottaa, eli parantaa ennätystä 2,5 kiloa. Joo, se on kankaanpäin. Puhdasta sarjaa tehnyt siellä kyykyssä ja penkissä tähän mennessä. Minusta se kakkonen oli kyllä hyvän näköinen nosto, että jos yhtä hyvin saa tämänkin, niin kyllä tämäkin tulee. Toki 5 kiloa on aina, sekin on penkissä. Kyllä se jo vaikuttaa. Kova korotus, eli on. Kaikki pitää onnistua. Näin on. Ja eipä siinä mitään kyllä epäselvää ollut. Ei ollut mitään ongelmia. Ja kaikki tuomari ääni. Hyvä, ja näinhän tuota, tuuletti ja niin pitääkin. Kyllä. Kaksi lajia suoritettu niin puhtaasti kuin vaan. Jaa. Omat enkat SM:issä ja kisoissa ylipäätään. Niin siinä ollaan kunnossa kyllä. Mm. Kurvisen Heikki. Heikki Kurvinen. Sitten haukiputaan. Hänenkin enkka tulisi tässä sitten. 2,5 kiloa kohentuisi tässä, jos Heikki 177,5. Niin.
Jaasia. Ei. Ei. Ei valitettavasti tällä kertaa Kurvisella liikahtanut ylös asti tuo. Mutta 172,5. Lähes oman tasone. Joo. Tai enkaan nähe. Joo, kyllä. Nyt. Kyllä. Eikö se ollut Kurvinen, jolla oli tuo sitä vähän... Vähän sitä oikeeta olukkaa vähän. Niin, tuossa. Olkapää. Niin. Mutta hän kyllä kertoo, että hänellä ei olisi mitään vammaa, mutta voihan se, että niin. Se... Juili sitten kuitenkin, joo. Että... Kyllä. Viikman Ville ja 187 puoli. Mitä siinä jäi? Niin se jäi. Se jäi välillä. Se jäi, joo. Se tuli sen pikkusen tissiltä, mutta se jäi sitten ojentajista. Mutta sitten ei päässyt ojentajille kunnolla. Joo, no niin. Vaikka se 180 oli niinku ihan ilmanen. Että katsotaan nyt, miten pystytäänkö no selvittämään. Niin otahan sitten. Vähän pitää kannustaa nuorta, joo, poikaa. Joo. No niin. Ai, kun oli niinku, ei se kannustuksesta jäänyt ainakaan. Ei jäänyt vajaaksi. Pahoittelut kotiyleisölle, jos tuota naapurilta tulee valituksia metelitasosta, mutta näitä se on välillä käy, kun tuota, tempautuu. Kun on kivaa, niin välillä niin tulee ääntä sitten niin pidettyä. Kyllä, nimenomaan. Sitten Raatikainen, ja kyllä se... Tiina, näyttää nyt siltä, että sinulla nämä vedot menee oikein tänään. Joo. Itse mun päivä. Joo. Mitä mä mitä nyt 190 mitä tää päivä menee tuo tullessa? Ja siinä omat ennätykset. Ihan mahtava. Ei. Kyllä komea. Siis nyt tuli. Siinä oli liian vähän. Oli varaa. Ja siinä olisi voinut hyvin olla, joo, se, mitä mä veikkasin. Elikkä se korotus oli se 5 kiloa. Se oli sä veikkasit lisää. Sen 7 kiloa. Mä veikkasin 7,5 kiloa lisää, mutta se oli puhdas sarjapenkissä. Aivan mahtava. Puhdas sarjapenkissä ja siellä on mies varmaan tyytyväinen. Siellä on tehty nyt... Sun pitää käydä juttelemassa. Hän ainakin lähtee hymyillen tuolta. Joo, siellä on varmaan tähän painoluokkaan. Mä luulen, että hän... Kun ei vaan nyt olisi liian tyytyväinen. Nyt pitää vielä vetääkin. Kyllä nostaa Jaakko tuolta maastakin tuota rautaa vielä sitten. Jaakko tietää, että tänään ollaan isoja kiloja. Sekös rupeaa maistumaan sitten se veto, kun ollaan saatu hyvä penkki tuohon alle. Niin joo, oli kyllä tyytyväisen näköinen kaveri. Nähdään kovat raudat ja yli 20 kiloa paransi tähän. Koivusalo Antti, 190. Antti Koivusalo, 190. Nyt on kohentaa omaa ennätystään 2,5 kiloa taas, jos nyt, sieltä nytten Antti ylös, joo, no niin, jep, hyvä, kyllä. No niin, näin, sieltä tuli ja tuuletukset, kiitos, ei tullut tuuletuksia, ihan, mutta tuli raudat kuitenkin komeasti ylös sieltä. Kuusiko just, ei laittanut Jussi nytten, kun 200. 200 on, mutta... Jussi haluaa sieltä ne kilot sitten varmaan, haluaa kaikki mitä pois sieltä tuota, mitä on otettavissa ja paljon, minkälainen siinä se 5 kilon korotus. Vitonen lisää. No niin, Jussi! No niin, otetaan! Jussillakin ylös se. Puhdas sarja tähän mennessä. No niin! Joo! Ai että, hyvä Jussi! Kyllä. Joo, hyvä. No niin. Hyvä oli. Ja 2-1 hyväksytty. Hyvä, voittamaan. Jotenkin olen tyytyväinen. Kyllä. Jussin ehkä parhaiten tästä porukasta tuntien. Niin nyt, niinpä. Hyvä mieli tuli Jussin puolesta. Ja se on Jussi tässäkin kisoissa käynyt vaan ainoastaan onnistumassa tuolla lavalla tähän mennessä, vaikka hän sanoi, että ei ole hänen päivänsä nyt, mutta kyllä se siltä näyttää, että voi ihan ollakin. Ja sen niin nähdään kohta vedossa, mitä sieltä sitten eihän saadaan se, niin, no niin, enpä sano mitään. Katsotaan nyt Tuomas Hautala. Katsotaan Tuomas Hautala 2.15 sivua omaa ennätystään, okay, tässä painoluokassa. Ainakin edeltävä oli hyvä. Edeltävä oli se hyvä. Se 20. Ja, vähän ajattelinkin, että se otetaan laittaa semmoinen sivuava tulos tähän sitten, että se 17,5 voi olla. No niin, oi. Sieltähän otti kans sen varman rauhan, mutta olisi tänään tullut näkemyksen mukaan enemmän. Kyllä. Komea nosto. 20 minuutin tauko.
jatketaan sitten vastanosto. Ja Heikki Kurvinen, ja Heikki Kurvinen sen aloittaa meille tässä 105. kilpailussa. Tuo tosta pois. Hei, Tenho, otatko tuon sen kameran siitä pois? Ja noin. Kaikin tuomarien hyväksytty tämä 240. Heikki Kurvisella Haukiputaan voimailijat otettiin varmat pois siinä alussa. Päästään sitten vetämään kunnolla Ville Wikman 250 kiloa. Jatkaa sitten tästä. Näetkö sä muuten sieltä, että on, onko tuo näyttö ruukku sun ees? Tänne päin yltä. Näet. No niin, Ville tulee ottamaan 250. Sippu Varjarina. Äsken penkissä oli toi 180, oli kevyt kuin mikä, mutta 87,5 ei ihan sieltä sitten taittunut kuitenkaan. Noin, ja otetaan hyvin kiinni sieltä tangosta. Ja... No niin, siinä oli hyvä näkökulma. Aloitus hänelle. Kyllä. Joo. Just. Sitten Jussi Kangas vieri. Jussi Kangas vieri 265. Nordic Powerin Jussi. Tunnetaan myös noista varustepuolen karkeloista sitten ja ehkä siellä vielä vähän paremmin, että se on vähän hänellä ollut päälajina se varustepuolen nostaminen ja kuitenkin täällä klassisella puolella kilpailee myös. Katsotaan miten 265 tottelee Jussia tässä avausnosto. Noin kovin äsken se näytti aloitus hänenkin osalta. Tuli kiskoilla sieltä ylös. Kaikki tuomarien hyväksytty nosto. Porivoimelijat 81. Teemu Niemi sitten. Aloittaakohan omilla enkoilla? Hänellä on 260 tilastoissa. No niin, jo siinä on. Anteeksi, ei ku... Joo, kyllä vaan. Joo. Niemi Teemu, joo. Joo, hyvä. No niin. Joo. Otti sen ylös. Ai, että hän irvisti pahasti. Joo, siinä sai kyllä vähän vetää. Ja mutta että hyväksytysti tuli, eli joo. Kohentaa taas. Kohensi vitosella jo. Joo, ja hän on parantanut kyykkyä ja penkkiä. Ja nyt on yhteistulosennetus tullut. Aivan. Oma yhteistulosennetus kotiin ja ihan silleen niin kuin selkeällä marginaalilla. Mm. Antti Koivusalo 270. Koivusalo 270. Joo. Hänen oma ennätyksensä on 275. Elikkä lähelle siellä. Kunnossa. Aloitus on jo viitosen päässä ennätyksestä. Voidaan sanoa, että kunto on kohdillaan. Voitte se nähdä, miten se liikkuu sieltä. Noin, ja kaivetaan sormilukko siihen kiinni. Se on nykyään kasvattanut suosiotaan toi peukalulukon käyttäminen maastonostossa. Havaittu hyväksi. Ja hyvä aloitus. Joo, kyllä siellä. Hyvä aloitus, kaiken tuomari ääni, kyllä. Suoritus helppoksi. Raatikainen. Oliko se niitä teidän seuran poikki? Kyllä. No mikä on Raatikaisen veto? Sai... Tässä juuri keskustelin Ahtiaisen Teemun kanssa, joka Raatikaista valmentaa, niin hän juuri sanoi, että kun siinä on ensimmäinen kerta seikoo alla, niin on hyvin vaikea sanoa, että mihinkä sitä tänään voidaan yltää, kun ei ole sillain kokemusta siitä systeemistä aiemmalta ajalta. Ja nyt kun vielä Jaakko on siirtynyt kevyempään painoluokkaan, että nyt tässä on sikäli tämmöistä jännitystä ilmassa, että nyt me sitten nähdään, että mitä sieltä on ulos mitattavissa. Tämä 275 pitäisi olla nyt nykykunnossa kyllä kevyttä rautaa. Ja oli erinomainen tänään. Katsotaan nyt, miten lähtee tästä. No niin, sieltä pöllähti. Eipä se juuri vastustellut. Ja kaikki tuomari ääni hyväksytty nosto. Mitähän me nähdään siellä? Marttila Janne. Seuraavassa sitä on tässä mieltä. Pistäisiköhän ne 10 vai 7,5? Aa, sä lähet nyt taas tehdä. Mä lähden taas tähän. Kumma sanot? Kyllä mä sanon 10.
No mä laitan sitten sen 7,5. Joo, mennään 10. Mutta Janne Marttila, 285 ja hankaanpää voimailija. Vähän oli kaksivaiheista. Joo, katsotaanpa mitä siinä. Kaksivaiheista, mutta laskiko se vai? Hyvin, se vaan 3-0 hyväksytty. Oli hyvä nosto. Ei tullut nostoa, se vaan ainoastaan nosto pysähtyi hetkeksi ja sitten lähti sitten taas rullaamaan. Joo, ja Jussi, 290. 290 kiloa. Viitasaaren viesti, anteeksi. Joo, Viitasaaren poikia. Jussi otti tasarahan 200 penkistä ja 265 kyykystä. Ja eikös tämä 290 ollut Kuinka kaukana tässä ollaan Jussi parhaasta? 30 on. Hyvä Jussi! Joo, parikymmentä tässä ollaan ja kyllä se kevyeltä näyttää. Joo, kyllä. Hatulaisen Risto. 300. Raudat heti ala. Siellä on tietenkin sitten vielä tämän jälkeen yksi aloituspaikka tulossa. Joo. Eihän sitä tarvitse edes ääneen sanoa. Että ja tässä hatulaisillakin on matkaa vielä oma ennätyksensä, mikä on 312,5. Joo. Katsotaanpas nyt. Kuinka kepeä on hänen aloituksensa. Joo, tästä se vähän näkee, että miten se... Ja olihan se. Oli. Sillä olisi vitosen Joo. Kyllä se on ekka kunnossa hatulainen. Minä veikkaan sieltä, että sinne tulee plus 15 seuraavaa. Plus 15 seuraavaa. Elikkä hän ottaa silloin jo oma ennätyksensä. Mitä sanot sinä? No, jos mä vaikka sanon sillä tavalla, että se ottaa 12,5. Joo, silloin hän sivuaisi omaa ennätystään, Juho. Jos se sivuaa ja sitten ottaa sen jälkeen silleen... Joo, no katot. Kunnolla. Hautalan Tuomas katsotaan. 30. No niin, Hautalan Tuomas 30 sitten. Ja Hautala on tunnettu tästä kovasta maastonostostaan erityisesti. Just. No niin. Kevyttä rautaa. Siellä tulee varmaan 10. Niin, se ei ole ehkä kymppiäkään, vaan se voi olla jo 20 se voi olla. Tuo 30 nyt on, kun ajattelee mitä Hautalla on viimekin aikoina vedellyt, niin suhteellisen konservatiivinen aloitus, mutta siinä oli ilmeisesti pohjalla jotain ongelmia tuon selän kanssa myös. Mutta kevyeltä tuo näyttää. Siihen, kun katsotaanpa tulleeko. Kevyeltä tuo näyttää. Sitten toinen kierros. Sanoisin, että voi laittaa 15. 15. Laittaa 15. Mutta sitten aloitetaan toinen kierros. Ja Heikki. Tässä ruvetaan sitten vähän näkemään, mihin sitä päätetään. Heikillä on tässä nyt oma ennätys, kun kohentuu 2,5 kilolla, mikäli hän tämän saa ylös. Kyllä, 2,5 kiloa siihen päälle sitten. Hautala on tällä hetkellä jo missä lukee. 17,5 kilon korotus tuohon ensimmäiseen. Joo, siihen on pistetty. Heikkikin on laittanut siihen reippaan. Lisää, mutta se oli kyllä Haukiputaan miehellä oli erittäin kevyt se tuo aloitus. Siihen oli varaa hyvin laittaa lisää. Hautalalla on nyt jo 810. Joo. Tällä hetkellä. Siellä mentiin 8 yli jo tuolla aloitus. No niin, nyt katsotaanpa miten Heikillä käy. Tuon ensimmäisen vetokierroksen jälkeen. Ja Heikki... hyvin siellä. Ei. Nyt ei lähtenyt mukaan. Eli se jäi nyt sitten kolmanteen. Se joo. Yritys. No, se sitä, että kerta kaikkiaan kun pääsi hidastumaan ihan liikaa siinä vetokierroksen jälkeen. Ville Viikman 260. Mm. Villekin on laittanut siihen kympillisen. Paljonko siinä on? Veikattiinpä voitin. Sitten me veikattiin uudestaan sitä. Mutta me veikattiin, eikö me veikattu jaa? Joo, mutta me
Joo, eli tämä olisi edeltävä. Nyt mulla ei mene enää, kun meni veikkaillaan, niin menee sekaisin oma kirjanpito. Niin paljon, että tässä menee veikkaukset sekaisin. Mutta kymppi sieltä lisää hyvin. Joo, kymppi lisää hyvin. Vielä oikein mukavan näköisesti. Sillä lailla. Ylös. Tässä taitaa Villellä olla ennätys. Ei ole vielä ennätys. Ei ole ennätys, mikäli mutta tämä on... juuri rupesin niin. Miettimään, että ollaan hetken matkan päässä. 2.75 on parhaansa. Kyllä vai. Jussi Kankasvieri jatkaa 2.80. Okei. Eli, niin, eli iltapäiväkilpailukin käydään nyt sitten yhden ryhmän kisana. Siellä on tullut poisjääntejä ilmeisesti sen verran, että on nähty järkeväksi nyt yhdistää nämä kaksi painoluokkaa yhden ryhmän kilpailuksi. Ja alkaa kello? Ja se alkaa kello. Nyt pistit itse asiassa. Kerropa kotikatsomoissa. Kerrotaan kotikatsomoissa ihan kohta, mutta katsotaan Jussi Kangasvierin 2.80 ihan ensiksi tästä. Noin. Jussille sattui tämä musiikki tämmönen. Jussille sattui tämmönen mariachi-musiikki siihen. Se ihan selvästi sai tuon vedon tuollaisen kumattavaa vireessä. 2.80 oikein, niin kyllä nätin näköisesti, että oksat pois. Katoppa monelta, kun sulla pitää olla iskussa sitten seuraavan ryhmään. Joo, eli katsotaan se aloitus. Ja... Jaakko Raantikainen, 282,5. Mehän tehtiin tähän. Paljonko siellä on korotus? 7,5. Mä mietin sitä 10. Eli sä voitit taas. Yes. Nyt tässä. No niin, katsotaan nyt Jaakko. Mutta nyt katsotaan, onko Jaakon päivä ja onhan se. Ei, tätähän vieläkin lähdetään sitten korottamaan. Ihan nyt lähdetään kympillä, on seuraava korotus, joo, on mun veikkaus. Joo, kyllä se on 2.9 tulee olemaan. Sinä laitat 7,5, Juho, sä myöhästyit. Katsotaan nyt kuule, meidän tarvii ihan katsoa, okay. koska siellähän nyt lähdetään haastamaan. Niin, eli sieltä sitten 75, Hautala on, hei siellä on tosi tarkkaa samoilla, kyllä, mutta Hatulainenkaan ei ole kaukana. Hatulainen tulee sieltä vielä ja seuraavalla nostolla Hatulainen menee suoraan hopeaan. Oho. Hopea siellä tällä hetkellä, mutta siellä ei, joo, siellä näkyy korotuksia. Uusikko on laittanut sinne 15 kiloa lisät, jos hän onnistuu, niin hän säilyy. Jännä kisa. Säilyy. Joo. Tulee hyvin jännä kisa. Siellä tehdään muutoskorotuksia varmasti 28. vielä. 285 Koivusalo. Ja kympillä kohentaa oma enkka. Eli nyt sitten kaiken kaikkiaan on kohentanut 10 kilolla. Kaikkien voimailijoiden miehillä oli kympin parannut henkilökohtaisen ennätyksen. Janne Marttila. Hyvä. Sivua omaa ennätystä tässä 300 raunoilla. Tässä ollaan kuitenkin toisella nosto kierroksella vasta. No niin, katsotaanpa miten Kankaanpään Marttila. Tässä 15 kilon korotus on tuohon ensimmäiseen. On. Siinä on nosto. Kova luotto. Hyvähän tähän, se oli kyllä. Siinä oli se pikku aavistus. Tulee. Semmoinen... Siinä oli pieni aavistuksen verran sellainen pysähdys. Niin. Tarttuko tuo? Se oli vaiheisempi vielä. Nyt tuli ettei tulla. Nyt mä veikkaan, että siinä joo, nyt ei hyvää hytky. Nostaja tajus sen itkin. Joo, 3-0 hylky. Joo. Siinä korjahus joo, tuli siinä korjahus, joo, loppupelissä. Joo. Mä en ole ikinä ymmärtänyt henkilökohtaisesti tuota polvilankapereiden käyttöä. Joo. Sehän jättää kiinni sen. Niin, no se. Moni ei ymmärrä myöskään vyön käyttöä penkissä ja taas itse tykkää, että niin. Se antaa hyvän tuen, mutta niin, yrittää aina välillä penkata ilmankin. Joo. Kuusikko ja 305. 305 kiloa. Jussin ennätys on 3,10, eli se on siellä lähellä nyt sitten. Joo. No niin, Jussi!
No niin, pakko oli vähän karjahtaa. Tuossa hyvä Jussi. Kyllä. Kolme valkoista lamppua ja näytti kyllä törkeen kevyeltä. Tulee muuten tänään 3.20. Tulee. Kyllä mä sanon. Kyllä mä sanoisin. Anteeksi, 3.05. 3.05 oli se. 3.05, sieltä tulee 3.15. Sori, elikkä 5 kiloa kohden. Eikä. On joo. Melkein voinut heittää siihen. Niin, no siinä olisi vitonen, niin se on Hatulainen. Hatulainen. Kyllä, miten Hatulainen nyt? Niin, otetaan Hatulainen sieltä. Tähän väliin kilpailijoiden nostaja laittanut 15 kiloa. Elikkä 2,5 kiloa nyt parantaa omaa. 2,5 kiloa parantaa omaa. Ennätystään tässä. Kyllä se äskenen oli helppo. Joo, oli. Oli helppo näköinen. Niin on tämäkin. On. Ei ollutkin. Oli helppo. Elikkä ennätys paranee siinä 2,5 kiloa. Miten nyt hei se, se tuota, hei, kolmikko siinä? Tai nelikko? Hei, mitäs meidän nelikolle kuuluu siellä tuota, näillä seuraavilla nostoilla sitten? Tällä hetkellä kuusikko hopealla, hautalla tietenkin tuossa kultasijoilla Raatikainen on tällä hetkellä kolmas. Raatikainen ja Hatulainen. Hatulainen tulee sieltä vielä, mutta Hatulainen ei ole laittanut tarpeeksi, että hän voisi haastaa tuota Raatikaisen seuraavaa. Ei, mutta nythän meni Raatikaisen ohi. Niin nythän meni. Joo, joo, se päivittyi. Päivittyi tässä vaiheessa tuolla. Mutta katoppa, miten siellä on tiukkaa. Joo, siellä on kuusikon Hatulaisen ja Raatikaisen osalta nyt on kova taistelu. Joo, Raatikainen on sen verran, että hän tuota, ottaa tuolla seuraavalla nostolla Hatulaiselta sen pronssin pois. Joo. Niin, ja Hautala nyt sitten 3.42.5 ja se tuli hyväksytysti kaikki niin, tuomari ääni. Että tuota voi olla aika iso korotus siihen seuraavaan, niin se oli 32.5 kiloa. Meidän korotus tuohon aloittaa. 32.5, eli mehän laitettiin sanoin, vähän kun me laitettiin 20 tai 15. Joo, aika konservatiivinen toi avaus oli siinä. Mm. Se nähtiin taas. Joo, ja Hautalalla on 8.42. Mistä Hessu puhuu Suomen ennätyksistä? Mihin hän viittaa tuolla? Onko se yhteistyö? Katoppa ne. Sitten kolmas kierros ja Heikki Kurvinen aloittaa. 2.57.5. Ja se edellinenhän jäi tuota niin nostamatta. Eli tässä Heikki nyt hätyyttää tosiaan tuota ennätystä ja joo, kohentaa siinä 2,5 kiloa. Äsken tuli polviin, mutta siitä ei noniin, kauheasti yli. Mutta katsotaanpa, miten Heikki on Heikki itsensä ja ottaa tämän nyt ylös asti sitten. Otetaan Heikki sitten ylös. Ei saman tyylinen oli nyt tuo kuin se edeltäväkin. Eli se jäi sinne sitten, mutta katsotaanpa Heikin yhteistulos kuitenkin kohenee 12,5 kilolla. Kyllä. Sitten niin kuin se on jo hyvä solto kyllä yhteenkin saanut, ei siinä. Ennätys parani reilusti. Hautalalla on 105 tuota maastavedossa Suomen ennätys alussa 3.57.5. Mutta entä yhteistulos? Mutta yhteistulos rikottiin äsken. Hautalla teki 2,5 kilolla. Se on tullut jo. Okei. Tuossa äskeisellä nostolla. Eli se oli ja ennen 8.40. Se on kirjattu vuotoon 8.42, vanha ennätys oli 8.40. On se vaan kova, mutta sitten viime viikko 207 kiloa. Joo. No niin, ja tämäkinhän tulee. Ville ottaa sen, vielä, katsotaan nyt. Joo, perusuna, joo. 27. Joo, joo. Kyllä. Sieltä noin. Vielä oli, hoiti homman kotiin vielä. 2.50, 2.60, 2.70. Joo, ja tasan 700 tuli Villelle tästä. No niin. Oikein hyvä tulos.
vähän paino ulkoa kilpailussa ja Teemu Niemi Kori Voimailijat 8. No niin. Eli hänen entinen ennätyksensä sitten on 2.60, eli hän on parantanut jo ensimmäisellään ja nyt parantaa sitten entisestään, jos tämä nyt sitten tulee. No niin. Se äsken ilmeisesti päälle. Joo. Se pikkusen selkää piteli, että olisiko siinä joo, ollut sitten, että siinä katsotaan, ai että ei, joo, irvisteli pahasti, eli ei ollut enää potkua. Yritettiin vielä saada pitoinen lisää, mutta ei lähdetty sitten kuitenkaan runnomaan väkisin. Niin. Voi olla hyvä ratkaisu. Se on varmaan hyvä ratkaisu, että jos on vähän ja pelkoa, että loukkaantuu ja joo, ei tulee jotakin, niin siinä suotta, loukkaantumista. Jussi Kangas vieri 287,5, eli mitäs hän siellä? Joo. Edelliseen. Mikä näytti vielä aika kevyeltä, muistaakseni toi 280. Eli tää on ihan aivan mahdollista ottaa. No niin, nyt kunnon sähinää siellä. Otetaan hyvä Jussilla päälle ja lähtee Jussi sieltä lähtee no töihin niin, ja sieltä otetaan. Hei, joo, kaikkesahan laittoi ja kiittää yleisöä. Ja Jussi antoi siihen jälkeen. Suihkuu ja sitten Kokkolaa kohti. Kyllä. Voi sitä tietenkin pesulla käydä kotonakin, ja sitten aina täällä tarvitsee niin, käydä niin, siis kisapaikalla. Se on Jussi nyt sitten tekee se oman ratkaisun, miten hän... Kesin oman päätöksen. Siitä me ei voida oikein vetoa lyödä. Ei. Ei lähetä vetelle siitä vetoa. Mutta sitten kuka tulee? Rantainen tulee, no 2.90. Niin. Aha, no mitäpä sä nyt veikkaat tähän. Elikkä hän korotti 7,5 kilolla. 7,5. Sä voitit, Juho, nyt. Nyt mä voitin, kyllä. Vähän tasoittuu yes, nämä. Yes, ensimmäinen voitto tänään. Neljästä, kyllä. Niin. Vai kolmesta neljästä. 25%. No niin, mutta hei, mutta katsotaan miten jako käy. Raatikainen 2.90, siinä tehdään taas. Mä luulen, että se on taas sitten semmonen, joo uusiksi. Joo, tulleehan se. Ja tällä hypätään, tällä hypätään Hatulaisen ohi tuohon Ronssille tällä hetkellä. Ei! Se jäi. Valitettavasti jäi välillä. Eli tarkoittaa sitä, että hänkö jäi nytte mitallien ulkopuolelle. Jäi kärkikolmen ulkopuolelle valitettavasti. Ja hänellä olisi ollut mahdollisuus tuossa valitettavasti. Joo, ja häntä, en tiedä, katsotaan hänen eleitä tuolla, niin voi aavistuksen olla pettynyt tietenkin ja ei ja ihan ymmärrettävä. Joo, tänään lähdettiin kuitenkin mitallisia hakemaan, mutta oltiin viimeisiin vetoihin asti siinä kuitenkin. Kisoja tulee. Ja kisoja tulee tosiaan uusiakin. Ja tässä on, ei ole kauan siitä, kun painoa vaihdettu tähän. Joo. Ja Marttila Janne ja nyt sitten 300 edeltävän jäi saamatta. Kankaanpäin voimailija. 300 kiloa äsken tosiaan jäi punaista. Mitä siinä oli silloin? Mitä siinä tapahtui? Mä en muista. Eikö siinä oli se horjahdus eteen? Ja joo, nyt on otettu noin lämpöt pois, just kun mä no sanoin niin, sitten. Niin, ja se kuunteli, kato se on. No niin, ja nythän ei tarttunut siihen. Ei tarttunut kiinni. Joo, ja vielä sieltä. No niin, hyvä tuuletus sieltä. No niin, hyvä. Hei. Mulla on niitä lippuja. Hei, mulla on niitä lippuja. Ja kuusikko. 3.12 kuoli. Jussi lähtee tekemään ennätystä. Tekee oman ennätyksen tällä. Kahdella ja puolella. No niin. 3.12
niin, Jussi, ylös vaan. No niin, katsotaan nyt, miten Jussilla käy. Oma ennätysrauta. No niin, Jussi! Joo, joo. Hyvä. Anna tuu. Ai, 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 siellä. Ei, nyt kävi takareiteenkin jotakin sattu. Kylmää Jussille nyt siihen takareiteen sitten pikaisesti. Siellä ramppas nyt jalka. Tuli, toivottavasti ei tullut mitään revähdystä. Kyllä sähän sitä jalkaa taivutteli. Mutta hei, miten Hatulainen nyt sitten? Hatulainen 3-2. Onko hänellä nyt siinä sitten mahdollisuuksia hakkea se, koska hän on pronssin saanut jo? Joo, ja Jussi epäonnistui tässä nostossa. Joo, menisi Jussi ohi sitten 2,5 kilolla. Kyllä juuri näin. Painavampana täytyy tehdäkin se. Joo, niin täytyy tehdä enemmän, mutta tasapuolisesti ei riitä. Tämähän meni jännäksi. Kyllä, nyt vielä ratkotaan näitä kirkkaimpia mitallisijoja. No niin, nyt syykkää. Risto itsensä tuohon. Risto ottaa kohta syykkiä sieltä päälle. No niin, ja huoltaja antaa omaan kannustuksensa. Mitä veikkaat? Siinä on nyt korotusta, on selkeästi 12,5. Et paljon siihen tulee? Oo, ja sieltä tulee! Ei. Puoli yhden aikaa, niin nähdään sitten samaan tapaan käytävä kilpailu 120 yli 120 yhden ryhmän kisana. Eli pysykää kanavilla, siellä tulee sitten isoimmat raudat vielä tässä kilpailussa.